tatuoitu nainen, ja tämän on siis sanottanut Pertsa Reponen. Tämä alkaa tämmöisellä pienellä puheenosuudella. Kun mä tulin kauppalaan, niin mulle kerrottiin, voi täällä suurin ihme maa, nimittäin nainen, tatuoitu kokonaan. En uskonut ollenkaan, vaan lähdin katsomaan, oli nainen tosiaan, tatuoitu kokonaan. Ja selässä oli nakkisämpylä, ja poskillaan oli karttamaan, voi uskoa ollenkaan. Hänen säännillä marssi sotamiehiä, ja hänen vatsallaan oli lippu Ranskan maan. Mut paras kiirros kuitenkin oli tehty hänen rintoihin, se oli kuva mun kaunista kodista, tuotu palassaan. Mun yrjösetäni myös paitalle käveli, oho, hän huudatti, sillä päässä nyrjätti. Ja selässä oli nattisämpylä, ja poskillaan oli karttamaan, voit uskoa ollenkaan. Ei tarvita tauluja enää Yrjön kotona, kun tuo nainen ihana on hänellä vaimona. Ja selässä oli nakkisämpylä, ja poskillaan oli karttamaan, voit uskoa ollenkaan. Ja hänen niskastaan harjasi hevonen hampaitaan, ja hänen pakaroillaan tanssiryssä tripastaan. Mut paras piirros kuitenkin oli tehty hänen rintoihin, se oli kuva kaunista kodista tuolla tuupavarassaan.